Kuules Matti, jos mä hommaisin sulle mäkisukset, et taitais uskaltaa hypätä tuolta. No kyllä mä taitaisin uskaltaa. Jollei takaportti olympialaisiin näillä puheilla aukene, niin meikäläinen meinaa muuttaa Kööpenhaminaan ja hakee Ruotsin kansalaisuutta. Sano nyt Matti edes, että opiksä tästä mitään. Jos meikäläinen joskus vielä joutuu oikeuteen, mitä ei tule ikinä tapahtumaan, ja jos joku asia on varma, niin se on aivan varma, niin meikäläinen kyllä ymmärtää hommata sitten itselleen siinä vaiheessa asianajaja, ja suosittelen sitä lämpimästi ihan kaikille muillekin.